Sinisillalle. Jo pokat horsut taakse jäänyttä on elämää. Ja ajat sitten sulanut on Eldan kankin jää. Jo Kaarinat ja Tellervot on menneet naimisiin. He ison Iitan kanssa saivat siirron siviiliin. Saakalle Kustaan muori hiljaa maata haudassaan. On kyllästytty Äänislinnan kirjeen kantajaan. Ei tuikin Riion tähti, kukat Andrein halla vei. Ja kruunu enää pojistansa huolta pidä ei marssi enää mamman pojat sinne jonnekin. Ja loppui laulut Annikin ja pikku Mirjamin. On poissa Anna-Maija, Marja-Leena naursuu. Ja kuihtunut jo lien myös Sontiaisen laulupuu. Ei vartiossa seiso yössä yksikään ukko kai. Ja Rosvo Roope varmaan Lotta Lundgrenimme nai. Et turhaan mua lykkyn alla vartoo Liisa vien. En tiedä koska Sirkka Liisan vihille mä vien. Ei katukiviin kilkas sotapoikain askelleet. Ja 17-vuotiaat on hiukan vanhenneet. Mut Möttönen jos mykistyi ja hukkui Bellamiin. Ei silti itke Irmeli, ei pelkää Rosmarie. Ei kukaan Röhön rannan sankaan piirrän nimeä. Jo häipyi Kuuban Watkinson hillan pimeää. On Petroskoinkin kokouksesta jo ikuisuus. Ja eilen muutti Ellin Putsiin vuokralainen puu. Ei enää ole epokatti tiellä poikittain. Ja maalareista, muurareista on nyt muisto vain. Kai aallot aavan äänisen nyt välkkyi Hilkamoi. Ei Helga Heili Karjalan, ei hopea turvet soi. Ei Jermun kanssa ryskinaipset käynyt Karjalaan. Ei luisun liukkaat liukumiinat leppämuseikkoon. Mä huollo hyyri hullalaata enää tunne en. Ja muukin kuin sun sukkanauhas on nyt punainen. Kai meripoika Breivinsä jo pisteen pannut on. Ja Orvokit ja Annelit sai uuden komennon. Niin laulutkain nää laulat jo unhoon jäädä saa. Mut onhan niitä ollut kerran hauska harrastaa.